ja Ekku Lehtonen. Mut iso kasi on ykkönen, Janne Ojanen. Oma 100-luku syötöissä, kohta sama myöskin pisteissä. Mansen kuningas on ykkönen, Janne Ojanen. Koko Kiekko Suomi tietää sen, Janne Ojanen on ykkönen. Ei tule koskaan vertaistaan SM-liigaan. Käpylästä lähti maailmalle, palannut on aina juurille. Kotimaassa aina kantanut, vain kirvestä rinnassaan. Parin kertaa maailman mestari, Tappara menestyksen ikoni. Koko SM-liigan ykkönen, Janne Ojanen. Koko Kiekko Suomi tietää sen, Janne Ojanen on ykkönen. Ei tule koskaan vertaistaan SM-liigaan. Koko Kiekko Suomi tietää sen, Janne Ojanen on ykkönen. Ei tule koskaan vertaistaan SM-liigaan. Kovia olivat myös Partinen, Juti, Mölli, Hakki ja Vanainen. Vain paras voi